Ensimmäinen valintani on innovaatiot, toinen on oppimispolut ja kolmas on ilo. Ja perusteet näihin on oikeastaan helppo tehdä. Innovaatiot löytyy siitä, että kaupungeilla on tulevaisuudessa yhä enemmän semmoisia haasteita, jotka on ihan ongelmia, niin pitää löytää uusia ratkaisuja. Ja jos emme löytä uusia ratkaisuja niihin, niin me jäädään vanhoihin kuoppiin. Uusilla innovaatioilla me lähdetään hakemaan yhteistyötä yliopistojen, yritysten, erilaisten propellipäiden kanssa ja haetaan täydellisesti toisenlaista palvelukulttuuria. Toisena oli oppimispolut. Meillä on yhä enemmän lapsia, nuoria, mutta myöskin aikuisia, jotka putoavat kelkasta. Ja heihin pitää pystyä panostamaan niin, että oppiminen on mahdollista varhaiskasvatuksesta peruskoulun kautta toiselle asteelle aikuiskoulutukseen ihan sitten 100-vuotiaaksi asti. Jatkuvasti tulee uusia haasteita ja ihmiset ei enää pärjää tässä elämässä. Ja kolmas on sitten ilo. Yhä enemmän nämä asiat tahtovat kaatua päälle ja miten tehdään töitä ja kehitystyötä hyvin tosissamme. Tosissaan pitää tehdä, mutta pitää olla motivaatio ja ilo. Jos ei oppimisessa ole iloa, silloin tulokset ei ole pysyviä.